kansalaiset. Vaalit lähestyvät ja kalansaaliit suurenevat. Eilinen kalansaalini oli niin suuri, että raadanan tähden olen melkein menettänyt ääneni. Elämme vaikeasti käsitettäviä ja käsiteltäviä aikoja. Suurtalouden ja politiikan kriisit limittyvät ihmisten elämän omiin kriiseihin. Huoli lasten tulevaisuudesta, ikääntyvistä vanhemmista, omasta työstä ja terveydestä painavat. Moni ei jaksa kuunnella politiikan pintakohinaa. Työttömyydestä, sairaudesta, mielenterveyden ongelmista olisi aivan riittämiin monelle. Maailman menosta ei jaksaisi enää kiinnostua. Eikä se kovin piristävää seurattavaa olekaan. Eurokriisistä on tuskin selvitty, kun Ukrainan kriisi nostaa Euroopan historian vanhat haamut esiin haudasta. Haluan sanoa pari tärkeää sanaa Ukrainan kriisistä ja Suomesta. Vaikka Venäjän arvaamaton toiminta on taas herättänyt vanhat pelot, sen kaikissa naapurimaissa, älkäämme antako vihalle valtaa. Älkäämme laittako johtajien ja valtion toimia tavallisten ihmisten syyksi. Ennen kaikkea, älkäämme ryhtykö kyräilemään ja epäilemään Suomen venäjänkielistä väestöä. Useat heistä ovat Suomen kansalaisia. Suomalaisten puolisoita, lapsia, ystäviä, työtovereita, suomalaislasten leikkikavereita, Suomen jääkiekkojoukkueen kullan arvoisia vahvistuksia. Heidän kielitaitoaan ja venäjäosaamistaan tarvitaan matkailun ja kaupan alalla enemmän kuin koskaan. Hekin rakentavat työllään parempaa Suomea ja Eurooppaa. Nyt tarvitaan viisautta ja johtajuutta. Idässä tarvitaan lännen ymmärtämistä ja lännessä idän tuntemusta. Toivokaamme, että asiat kääntyvät parempaan päin ja nopeasti. Eikä pidä vain toivoa, vaan uskoa ja tehdä työtä sen eteen. Mitro Repo, Bryssel.